voin omasta puolestanikin toivottaa oikein hyvää aamupäivää teille kaikille. Mä oon tosiaan hanketyöntekijänä koordinoinut ja kouluttanut systeemistä lastensuojelua täällä Pirkanmaalla. Ja niin kuin tästä mun kehittämiskohteesta voi päätellä, niin tämä systeemisyys on kulkenut matkassa mukana monella tavalla nyt puolentoista vuoden ajan tiiviisti. Mä en ole systeemisyyden enkä sen taustalla olevan systeemiteorian asiantuntija, mutta mä oon monella tavalla saanut tutustua tähän systeemiseen ajatteluun ja työskentelyyn tämän hanketyön kautta ja sitten aiemmin omien perheterapiaopintojen ja sen perheterapiatyön kautta. Systeemisyys, kun on siihen perheterapian teoriaan rakentunut tiiviisti. Systeemisyys vaikuttaa kyllä kauhean monessa tieteen alassa ja teorian pohjalla. Mietin kovasti tätä ruokateemaa, että miten tämä systeemisyys tähän liittyy ja mikä tälle annetaan nimeksi. Mä mietin sitä, että onko tämä suola vai onko tämä jotain muuta. Mun mielestä tämä on jotakin enempi. Ja mä ajattelin, että mä jätän nyt sen sinne soppaan porisemaan ja se ehkä kirkastuu tässä vielä. Ja huomenna meillä on tosiaan systeemisen lastensuojelun oma puolen päivän seminaaria ja siellä jatketaan sitä systeemisyydestä puhumista ja ehkä sen päivän jälkeen mä osaan sen ruokateemaan linkittää vielä paremmin. Joo, eli tänään puhun tästä systeemisyydestä ja siitä, että mistä siinä on kysymys. Sitä on kysytty. Mä yritän avata sitä, että miten me voidaan hyödyntää sitä systeemisyyttä siinä meidän omassa ajattelussa ja miten se voisi meitä hyödyttää yhteisesti. Ja mä tarkastelen sitä enemmän sieltä lapsen ja perheen näkökulmasta, työntekijän näkökulmasta ja myös organisaation näkökulmasta. Oikeastaan koko tämän hankkeen ajan on puhuttu jollakin tavalla systeemisyydestä. Se on siellä pilkahdellut välissä ja lymyillyraporteissa ja se on noussut sillä tavalla puheisiin, että siitä on enempi ja vähempi puhuttu. Oikeastaan tämän systeemisen lastensuojelun kautta se on yksi sellainen konkreettinen väylä ja esimerkki siitä, miten sitä voi ottaa yhteiseksi välineeksi, yhteiseksi orientaatioksi siihen työssä. Lapset puheeksi -menetelmä pohjautuu myös systeemiseen ajatteluun ja on yksi sellainen esimerkki, miten se siellä konkretiassa lasten ja perheiden kanssa työskentelyssä näkyy. Itse asiassa tämä meidän koko kehittämistyö voi nähdä tapahtuvan systeemisesti. Meillä on yhteinen päämäärä, jota nämä rakenteet, prosessit ja toiminnot palvelee. Toiminnot vaikuttaa toisiinsa ja ne vaikuttaa meidän asiakkaisiin. Tämä meidän kehittämistyö on koko aika toimintaansa korjaavaa ja oppivaa, ja tämä jatkuu ja kehittyy. Mä tiedän, että tämä systeeminen ajattelu on monelle tuttua, ja sitä hyödynnetään monilla tavoin ja monissa eri paikoissa. Mutta semmoinen ajatus on tämän kehittämistyön aikana tullut, että se on kuitenkin aika sattumanvarasta, ja sitä tehdään aika lailla yksin ja johonkin tiettyyn asti, että semmoisena niin kuin yhteisenä välineenä. Se ei ehkä ole tullut vielä hyödynnettyä riittävästi. Mistä tästä pääsikin? Joo, eli kun kysyttiin sitä, että kerro siitä, mistä siinä systeemisyydessä on kysymys, niin mun on pakko lähteä täältä aika alkumetreiltä ja tässä ajattelen niin, että lähden sitä avaan ihan täältä tavasta tarkastella ihmistä. Eli sillä yksinkertaisemmillaan tarkoitetaan, että se on meidän tapa tarkastella ihmistä ja ympäristöä kokonaisvaltaisena systeeminä, jossa kaikki vaikuttaa kaikkeen. Silloin on huomio siellä ihmissuhteissa, kun me puhutaan ihmisten kanssa tehtävästä työskentelystä ja ihmisten kanssa tapahtuvasta vuorovaikutuksesta. Silloin huomio on ihmissuhteissa, siellä järjestelmän osien välissä ja siellä sisäisessä vuorovaikutussuhteessa. Ja ajatellaan, että kun siellä yhdessä osiossa tapahtuu muutos, niin se tapahtuu koko systeemissä. Systeemisyys tarkoittaa työskentelyä suhteiden kanssa ja suhteissa.
Mitä se sitten, kun ajatellaan, että perhe on systeeminen yksikkö, niin mitä se silloin tarkoittaa? Silloin meillä on kohteena koko perhe. Me ei puhuta yksittäisen ongelman hoitamisesta. Ja me ajatellaan, että se lapsi ja perhe ja se arkiympäristö muodostaa sen oman systeeminsä. Me ei ajatella eikä puhuta, että se perhe on semmoinen suljettu systeemi, mihin ei mikään vaikuta, vaan me ymmärretään se, että sinne vaikuttaa valtavan moni asia. Sen perheenjäsenet toisiinsa ja ne paikat ja se arkiympäristö, missä ne perheenjäsenet liikkuu ja kulkee. Ja kun me näin ajatellaan ja ymmärretään se rakenne, niin me ymmärretään, kuinka kompleksinen ja liikkeessä oleva ja muuttuva se systeemi on. Ja erityisesti, kun me puhutaan lasten ja perheiden palveluista, niin me voidaan ymmärtää sitä perhettä tällä tavalla. Mitä se sitten tarkoittaa, kun me palveluiden kanssa tullaan perheen kanssa yhteiseksi? Tullaan tekemiseen perheen kanssa. Me muodostetaan yhteinen systeemi. Me ollaan siinä mukana. Me vaikutetaan meidän puheella ja toiminnalla. Ja se, missä sitä vaikuttamista tapahtuu, se tapahtuu siinä vuorovaikutuksessa. Ja oikeastaan se, että sillä kaikella meidän, mitä me sanotaan, mitä me tehdään, se on se vaikuttavuus. Ja sillä tavalla se kohtaaminen nousee esille. Se jokainen kohtaaminen on merkityksellinen. Siinä vaikuttaa ne sanat, mitä me sanotaan, oikeaan aikaan oikealla tavalla. Ja tässä kohtaa meidän on hyvä aina pysähtyä miettimään, että mitä me tähän tuodaan. Mitä tämä mun toiminta ja tekeminen vaikuttaa tähän. Me vaikutetaan aina tavalla tai toisella. Ja varmasti tässä Hanna viittasi äsken ihan tähän samaan asiaan. Systeemisyyden tausta-ajatuksena on se, että systeemille syntyy koko aika ominaisuuksia, joita sen osilla ei ole. Kokonaisuus on enempi kuin osiensa summa. Me ollaan riippuvaisia toisistamme. Jotta me kehitymme, me tarvitaan toistemme näkökulmia. Ja vaan sillä tavalla syntyy uutta. Ja aika keskeistä siinä systeemisessä ajattelussa on se, että me lähdetään pois siitä yksinkertaistavasta syy-seuraus-päättelystä. Jos me ymmärretään, että se meidän työn kohde, se perhe, on kompleksinen, niin me ymmärretään, että se meidän ajattelunkin on muututtava. Me tarvitaan siihen jotain lisää. Systeemisen ajattelu voidaan ajatella olevan tukea kehittymistä, koko aika yhdessä, yhteistä oppimista, joustavaa, toimintaansa korjaavaa. Ja tähän ajatteluun kuuluu se, että me voidaan tehdä virheitä ja me voidaan niistä oppia. No miksi sitä systeemistä ajattelua tarvitaan? Mä vähän viittasinkin jo tuossa siihen, että jos me ajatellaan, että joku asia on kompleksinen, niin se meidän ajattelun on oltava laajempaa ja avarampaa. Ja me ajatellaan niin, että kun jos me systeemisesti ajatellaan, että ne juurisyyt siellä taustalla, ne ei ole yksilöiden ongelmia, vaan ne löytyy aina jostakin suhteesta ja vuorovaikutuksesta. Me lähdetään tarkastelemaan ja ymmärretään laajemmin. Ja kun me näin ajatellaan, niin se tulee ymmärrettäväksi, että meillä ei voi olla aina valmiita vastauksia ja ratkaisuja kaikkiin ongelmiin. Niitä meidän täytyy yhdessä miettiä ja hakea semmoista yhteistä tulosta siihen. Milloin me sitä systeemistä ajattelua tarvitaan? Sanoin tässä, että on tähän päässyt tutustumaan vähän monesta näkökulmasta, niin mä ajattelin, että se kyllä toimii aika lailla joka tilanteessa. Yleensä on hyvä ennakoida asioita, on pysähtyä miettiin. Mutta erityisesti, kun meillä on pulmallisia tilanteita, niin me voidaan ottaa avuksi laajempaa ajattelua. On aika yleistä, että meillä on aina joku selkeä käsitys siitä, mistä joku ongelma johtuu. Ja se selitys yleensä määrää sen,
ratkaisuyrityksen. Me ajatellaan, että tämä on tässä se ainoa järkevä toimintatapa, näin tehdään. Ja jotta me työntekijät voitaisiin osata toimia jollakin tavalla ja jotta ne meidän asiakkaatkin voi toimia jollakin toisella tavalla, niin se ongelma tulee määritellä toisella tavalla ja löytää sille joku uusi merkitys. Ja tässä kaikessa on se pyrkimys pois siitä ongelmakeskeisyydestä. Mitä se sitten tarkoittaa oikeastaan? Mä ajattelin, että tähän on paljon kysytty sitäkin, että kyllä me tiedetään, että, ja me nähdään nämä perheet, että nämä on systeemejä, nämä on kompleksisia systeemejä. Me ymmärretään, se on varmasti helppo allekirjoittaa kaikki. Ja me ajatellaan varmasti myös, että meidän on osattava ajatella laajasti, ja me varmaan kaikki ajatellaankin. Mutta että osataanko me ajatella sillä tavalla, että me voitaisiin hahmottaa se itse ongelma yhdessä ja nähdä se ongelma systeemisesti. Mä ajattelin, että sinne meillä on ehkä vielä matkaa. Ja jos me puhutaan systeemisestä ajattelusta, niin silloin me muotoillaan ja nähdään se ongelma vähän eri tavalla. Se ongelma on itse asiassa se ratkaisuyritys. Ja mä tarkoitan tässä, mä voin yhden esimerkin avulla yrittää avata tätä tilannetta. Jos esimerkiksi ajatellaan nuorta, joka ei käy koulussa. Ja jos me ajatellaan, että me nähdään se ongelma ratkaisuyrityksenä, niin me voidaan lähteä miettimään sille syitä. Miksi ei käy? Mitä se yrittää ratkaista sillä? Voi olla, että siellä koulussa on vaikka joku niin ylitsepääsemätön ongelma, että se nuori ratkaisee sen niin, että se lähtee sieltä pois. Tai se nuori voi ajatella vaikka, että hänellä on niin isoja ongelmia itsellään, että se koulu ei tunnu merkitykselliseltä ja sen takia hän ei käy koulua. Tai se voi olla, että se nuori ajattelee, että ryhmän paine ajaa, että hänen pitää kuulua johonkin ja hänen pitää toimia tällä tavalla näin. Voi olla monta syytä ja me ei oikeastaan voida tietää, mikä se on, ennen kuin me kysytään ja kuullaan. Mutta me voidaan lähteä sitä ongelmaa hahmottamaan tällä tavalla. Ja tässä on systeemisestä ajattelusta kysymys siitä, että me hahmotetaan se ongelma näin. Me voidaan lähestyä sitä ongelmaa tämmöisen hypoteesien kautta. Mä tiedän, että tämä sana hypoteesi on herättänyt semmoisia ajatuksia, että tämä kuulostaa kauhean ikävältä ja hankalalta ja tämä ei oikein sovi siihen ihmisten kanssa tehtävään työhön. Ja miten tätä voisi puhua ja avata toisella tavalla ja ihan varmasti siinä voi käyttää jotain muutakin sanaa, mutta mä ajattelin, että ehkä se, että jos me päästään semmoiseen yhteiseen ajattelun malliin, niin tämä voi olla yksi tapa jäsentää tätä. Voi olla jotakin muitakin. Mutta mä käytän nyt tässä esityksessä näitä hypoteesisanoja. Jos me lähestytään ongelmaa niiden hypoteesien kautta, niin silloin me siirrytään semmoiseen vähän erilaiseen kohtaan siinä puheessa. Ja meille tulee kiinnostavaksi, että mistä tässä on kysymys. Mikä selittää sen? Mä äsken kerroin vaikka sitä nuoresta. Mikä selittää sen nuoren käyttäytymistä ja oireita? Ja keskeisiä käsitteitä tässä on tosiaan, ne tulee nämä hypoteesit tähän. Ja sitä kautta neutraalisuus ja kehämäisyys ja uteliaisuus. Me pyritään hakemaan sille ratkaisulle myönteistä merkitystä ja sitä kautta ajattelemaan sitä asiaa. Me ikään kuin joudutaan asettumaan sen yksilön asemaan ja sieltä kautta tarkastelemaan sitä tilannetta. Mä ihan muutamalla sanalla avaan tässä vielä, että miten ne hypoteesit voisi toimia. Miten ne voisi toimia meillä yhteisesti ajattelua avartamassa ja jäsentämässä. Ensinnäkin se hypoteesi nyt, missä tässä puhun ja mihin viittaan, niin
että se on selitys tai oletus tai olettamus jollekin asialle. Ja se ehkä, mitä mä haluaisin sanoa, ja se, että kaikki me voitaisiin ajatella, että meillä on näitä aina. Meillä on joka tapauksessa, että halutaan me tai ei, niin me muodostetaan näitä. Mutta jos me tunnistetaan ja tiedetään ne, että nämä on niitä meidän selityksiä, oletuksia tälle, niin me voidaan sitä kautta rakentaa tilaa sinne niille muille hypoteeseille. Me tarvitaan niitä. Ja se, että jos me vaan juututaan siihen yhteen näkökulmaan tai teoriaan, niin se voi rajoittaa niiden perheiden määrää, jolle me voidaan olla hyödyksi. Ja näissä on vaarana se, että me ihastutaan siihen omaan hypoteesimme liikaa. Me pidetään siitä kiinni, me ollaan vahvasti sitä mieltä. Ja silloin meille usein käy niin, että me ei kuulla sitä meidän asiakasta enää, vaan me yritetään taivutella joko sitä asiakasta ja sitten meidän yhteistyökumppaneita siihen meidän samaan omaan ajatteluun, siihen meidän omaan ajatteluun. Ja semmoiset liian valmiit hypoteesit, ne voi kadottaa meiltä sen kyvyn kuulla uutta. Näiden tarkoitus on toimia apuvälineinä, jotta nämä voisivat aukaista joskus semmoisia hyödyllisiä uusia näkökulmia, jotka on sille muutokselle myönteisiä. Kun me puhutaan lapsista ja perheistä ja tämmöisestä hypoteesista, ja mieluusti näille voi keksiä jotakin muita sanoja, joita me voidaan yhteisesti käyttää, mutta lähtökohta on, että ne on perustelluja. Ja ne on perhettä kunnioittavia. Me rakennetaan niitä ja huolehditaan siitä, että meillä on olemassa se tieto, mihin me se pohjataan, se oma ajattelu. Ja me voidaan nähdä ne, että ne on niitä meidän, mitkä voi ohjata meidän toimintaa. Ja ne voi olla semmoisia johtolankoja. Ja niiden avulla on mahdollista päästä tarkastelemaan erilaisia vuorovaikutuskuvioita, erilaisia palautekehiä. Toimivat hypoteesit välttää syyllistämistä ja siihen, että meidän ei tarvitse etsiä sitä yhtä yksiselitteistä selitystä. No, mutta niiden tehtävä tosiaan, niin kuin varmaan jo tuossa alussa sanoin, että ne voi toimia, ne voi avata sitä ajattelua ja lisätä sitä toiveikkuutta. Näihin hypoteeseihin vielä sen verran, että niihin liittyy aina ratkaisuehdotus. Näitäkin on kiva miettiä, näitä syntyy kauhean helposti. Mutta mitä me sitten ajatellaan, että mitä me voidaan niille tehdä, mitä minä voin tehdä tälle hypoteesille, kun mä ajattelen tässä näin. Miten minä voin sillä omassa kohdassani vaikuttaa? Ja jos me voidaan ajatella kaikki, että me yritetään lähtökohtaisesti aina miettiä enempi kuin yksi. Koska yhtä oikeaa hypoteesia ei ole. Me ei oikeastaan voida tietää, mikä niistä on niin kuin oikea. Me voidaan lähteä kokeilemaan. Me voidaan katsoa. Onko tästä kysymys, mitä me ollaan mietitty? Osa osuu ja osa ei. Ja joskus me osutaan ihan oikeasti ja silloin me tullaan auttaneeksi sitä lasta ja perhettä. Mutta jos me huomataan, että se mitä me tehdään ei tuo tulosta, niin silloin meillä on hyvä tarkistaa näitä. Onko se mitä me ollaan tekemässä, onko se oikein suuntaista? Ja se, että me huomioidaan se, että ne on aina keskeneräisiä. Ne rakentuu koko aika. Me saadaan uutta tietoa. Ja niitä voi syntyä uusia koko aika. Vielä semmoisia kokemuksia nyt tuon, mitä tämä yhteinen systeeminen ajattelu onnistuessaan mahdollistaa. Viittasin tuossa alussa siihen omaan kehittämistyön kokonaisuuteen, missä me tätä systeemistä ajattelua on nyt tehty yhdessä, yhteisesti, niin että se ei ole sen yhden työntekijän omaa ajattelua, vaan me ollaan pyritty sitä tekemään yhdessä.
Mitä vaikutuksia siinä on tullut esille? No, kuulemisen tarve on noussut. Se on tullut esille. Me tarvitaan tietoa. Meidän on kuultava ihmisiä, niitä lapsia ja perheitä, eri perheenjäseniä. Että kuinka pitkälle me ollaan sen tiedon varassa, mitä me saadaan jostain muualta. Ja voi olla, että se on se tieto, mikä riittää. Mutta me ollaan aika usein siinä tilanteessa, että me ei itse asiassa tiedetä. Me ei tiedetä, mitä se lapsi ajattelee, mistä on kysymys. Tai mistä se perheen isä ajattelee, että mistä tässä on kysymys. Mistä se perheen äiti tai mummo tai joku muu, mistä tässä on kysymys. Meidän on mentävä jotenkin sinne juurisyytä tarkastelemaan ennen kuin me lähdetään liikkeelle. Ja se tuo oikeastaan, jos me lähdetään tämmöistä yhteistä systeemistä ajattelua tekemään, niin se tuo meidän asiantuntijuuden uudelleen tarkasteltavaksi. Me ollaan asiantuntijoita ja meillä pitää olla ymmärrystä ja tietoa, kokemusta ja näkemyksiä. Ja me voidaan näiden avulla tuoda sitä meidän ajattelua esille. Mutta kun me ajatellaan näin, niin se tulee sinne yhtenä hypoteesina. Se on sen työntekijän näkemys tästä tilanteesta. Ja silloin se asettuu sinne muiden toimijoiden joukkoon. Kukaan asiantuntija ei voi olla, ei mene toisen edelle. Me asetutaan asiantuntijoina sinne yhteiseen tekemiseen. Ja mitä se on tehnyt, kun me ollaan yhdessä näitä näkökulmia nostettu esille, kun me on yhdessä ensin hahmotettu se ongelma. Se on muuttanut meidän puhetta ja kielenkäyttöä. Se sävy muuttuu puheessa. Me tuodaan esille se meidän oma näkemyksemme vähän eri tavalla. Ei niinkään, että se asiakas ja perhe on kohde, vaan että me tullaan siihen sen oman näkemyksemme kanssa ja me voidaan sanottaa se vähän eri tavalla. Ja kun me ajatellaan, että me ei voida tietää, mikä niistä hypoteeseista on oikein. Me voidaan tarjota erilaisia näkökulmia. Niin me ollaan siinä tilanteessa, että se ei syyllistä sitä asiakasta tai meitä työntekijöitä. Se tuo läpinäkyvyyttä yleensä sillä tavalla, että meidän tulee avattua enempi. Meidän tulee sanotettua sitä meidän päättelyketjua, miksi me ajatellaan näin, mitä me tästä asiasta ajatellaan. Ja se rakentaa koko aika sitä suhdetta. Me ollaan kiinnostuneita, me kysytään. Meidän on kysyttävä, koska me ei tiedetä. Jos sitä tarkastelee, että mitä hyötyä lapset ja perheet voi siitä saada. Jos meille tulee tarve kysyä, niin me kysytään. Ja se kuulluksi tulemisen tarve. Kuulluksi tuleminen mahdollistuu. Se toimijuus tulee eri tavalla näkyviin. Ne lapset ja perheet on mukana miettimässä näitä meidän kanssa. Ei niin, että me työntekijät pohditaan ja mietitään, mistä tässä on kysymys, vaan me kysytään sitä lapsilta ja perheiltä. Sillä tavalla me mahdollistetaan se osallisuus. Ja se ei jää näennäiseksi. Se työskentely tulee myös sinne lapsen ja perheen suuntaan läpinäkyväksi. Tiedetään, miksi ne työntekijät ajattelee näin. Miksi ne on tätä mieltä? Ja ehkä se kaikista tärkein on se, että jos me päästään tällä tavalla yhteisesti pohtimalla sinne selvittämään sitä, mistä siinä on kysymys, niin se apu ja tuki voi kohdentua oikeaan kohtaan. Se voi näyttäytyäkin vähän erilaiselta kuin se, että me lähdetään sitä vähän eri suunnasta hakemaan. Ja mikä siinä se ehkä se lähtökohtaisesti kaikista tärkein on, se tuo sen toiveikkuuden. Me ollaan tässä miettimässä tätä asiaa yhdessä teidän kanssa. Me oikeasti haetaan tähän selitystä ja me halutaan löytää tähän ratkaisu. Me voidaan kokeilla. Meillä on mahdollisuus hakea uusia ratkaisuehdotuksia tähän. Tästä on mahdollisuus selvitä. Mitä se sitten työntekijöille voi tuoda? Alussa viittasin siihen kompleksisuuteen ja siihen, että perhesysteemi yleensä on lähtökohtaisesti. Voidaan ajatella, että se on kompleksin. Ne tilanteet näyttäytyy monesti isoilta ongelmilta, ja sitä ne varmaan onkin. Monet ongelmat on kietoutunut yhteen.
Mistä me lähdetään liikkeelle, kun paljon on kaikkea? Miten me yhteisesti voidaan, mihin me tartutaan, jotta me voidaan yhdessä lähteä tätä miettimään? Näiden avulla me voidaan jäsentää sitä ajattelua. Ne auttaa meitä hahmottaa sen ongelman ja sen ongelmallisen tilanteen. Ne auttaa, tai oikeastaan ne pakottaa meidät pysähtyä miettimään. Tässä on nyt otettava aikaa. Tähän on varattava aikaa. Mutta ne tuo meille työntekijöille myös semmoisen uteliaisuuden ja kiinnostuksen siitä, että kun me ei voida tietää, niin me halutaankin tietää. Me halutaan lähteä selvittämään, mistä tässä on kysymys. Ja sitten kun me päästään sinne pohtiin niitä yhdessä, niin me kyllä aika usein on huomattu se, että kyllä sitä ymmärrystä tulee. Me nyt tiedetään, miksi tämä toimii näin. Miksi tämä ihminen tekee tässä näin. Ja usein se on aika inhimilliseltä näyttäytyvä tilanne, kun sitä on mahdollisuus pysähtyä pohtiin. Ja ehkä sekin on aika oleellista, että tämmöisen ajattelun avulla me huolehditaan siitä, että me ei tulkita väärin. Me ei oleteta asioita, vaan me halutaan kuulla, me halutaan päästä sinne ongelman juurille ja sieltä löytää niitä yhteisiä ratkaisuehdotuksia. Ja ehkä se, mitä se sitten vielä tälle kaikelle meidän tekemiselle ja tälle organisaatiolle voi mahdollistaa. Jos me ollaan siellä ydinkysymysten äärellä, jos me päästään sinne, niin se työskentely kohdentuu oikein. Ja silloin me voidaan saada se toivottu vaikutus sen lapsen ja perheen tilanteen helpottamiseksi. Ja se, että näiden palveluiden ja toimenpiteiden kokonaisuus jäsentyy. Ja meillä mahdollisen päällekkäisen työn tekeminen tulee eri tavalla näkyviin. Tosiaan se kokemus nyt, mitä tämän 1,5 vuoden ajan on siitä, kun me on lähdetty miettimään ja pysähtyyn ottaan aikaa tälle kaikelle työskentelylle, niin että oikeastaan joka kerta, kun me on voitu ja meillä on ollut mahdollisuus, niin nämä kohdat on tullut näkyviin. Ja se oikeastaan niin kuin, sillä on vaikutusta meidän kaikkien työn tekemiselle ja se, kun tässä on tästä, että jäsentää näiden toimenpiteiden kokonaisuutta, niin se jäsentää myös meidän niin kuin, koko meidän palvelujärjestelmää. Toivottavasti pikkuhiljaa. Ja me päästään siellä eri tavalla miettimään, mitä tämä lapsi ja perhe tarvitsee. Että me päästään sieltä asiakkaan näkökulmasta sitä tilannetta pohtimaan. Ei niinkään sieltä, että se organisaatio sen määrittelee. Vaan ne voi olla aika pieniä asioita, ne voi kohdentua johonkin yhteen tai kahteen kohtaan. Ja niitä me lähdetään kokeilemaan ja miettimään. Katsoon, onko se, mitä me nyt ollaan tekemässä, niin onko se oikein suuntaista. Helpottuuko tässä sen lapsen ja perheen tilanne? Vai pitääkö meidän valita suuntaa ja tarkastella niitä hypoteeseja taas uudelleen? Mutta mä kiitän tästä omasta puolestani ja toivotan teidät huomenna systeemisen lastensuojelun seminaariin. Tervetulleeksi. Kiitos.